tykkää siellä kankaan alla noin pontevasti pönöttää. Jaahas, nuorempi tieteilijä on tuonut tieteen alttarille uhrattavaksi limunaaditölkin. Sehän passaa. Mutta mitenkäs tölkki pitäisi tuhota? Katsotaanpa. Muuta lötköksi ja läpinäkyväksi. Mitä ihmettä, sehän vaatisi jo taikuria. Saapa nähdä, mitä tiedevelho nyt keksii. Salabim. Siinähän se on. Tölkki lötkönä ja läpinäkyvänä. Tiedettä heurekan tyyliin. Kaikilla herkuilla ja kaikilla mausteilla. Tattis ja tilulilu.